Terve, terve, moro, moi, hei vaan sulle sinne toiselle puolelle. Nyt on selvitty ällöttävästä kalakaverista ja nyt on aika matkata kohti Heisenbergin tehdasta. Se Heisenberg vasta kova kaveri onkin. Hetkinen, hei, me tänne mennään, me tultiin tuolta. Heisenbergi vasta kova jätkä onkin ja meidän täytyykin nyt mennä sinne täältä Village-jutun kautta, eli siis tänne. Kyllä vaan. Oliko tarpeeksi epäselvästi kerrottu? Hyvä. Olette vielä mukana. Rose is waiting for you, man. Saatana! Mitä juman... Mitä? Siis ihan niin ajatuksissani vaan, kun voi ihminen ajatuksissaan mennä. Perhana. Ei se nyt varmaan mulle mitään haittaa olisi ollut, mutta... Kun ei varaudu tommosiin, niin on herkässä tilassa ihminen. Nyt saatte katella, kun mä käyn täällä... Yes, hyvä, hyvä. Duken keittiöllä. Okei, kalaa tarvitaan. Kanaa tarvitaan. I can't do anything. Onhan toi nyt melko noloa pelästyä tommosta jotain puhvelia. Mikä toi nyt oli? The show must go on. Niin tietenkin. Niinhän sen täytyy jatkua. Olen aivan samaa mieltä. Heisenberg on ainoa, joka on meidän tiellämme enää tässä hommassa. Ja Heisenberg saa kohta Gulan galloon. Good luck. I will find you. And I will kill you. No! Hyi satana! Taas täällä roikkuu noita... No niin. Anna tulla. Anna tulla. Siis mikä tätä paikkaa niinku oikeesti vaivaa? Siis mikä helvetin intohimo noilla on niinku tuu... Ai niin. Headshot! Headshot! Hehe! Are you there? Headshot! Oliko muita vielä? Oliko vielä muita? Kato! Gloria. Hehe. Moi moi. Roisted Scribe. This is fucking scary. I think for fuck's sake, motherfucker. Fuck you. That scared me a lot. Pelästyin aivan helvetisti. Game fluid. Okei. Okay. Hyvä. Jee, yeah, no niin. Saatiin saatana oikein 3 paukkua tähän pyssykkään. Okei. Okay. Headshot! Where are you, ugly motherfucker? Headshot! Minun takana on tietysti jo joku. Let's go over here. Joo, voisinkohan mä tehdä muuten tähän näitä paukkuja? No en tietenkään voi, kun ei ole kemplui yhtään ainutta. Mutta nythän sieltä tuli. 4! Oi kun kiva. Ja sniper rifle ammo. Gunpowder. Gunflower. Gemfluidia. Nyt meillä on ihan mukavasti noita... Tehdään tommosia. Joo, hyvä. Pärjään kyllä niille ehkä tälläkin. Mä luulen, että täältä... Miina ja Roisted Scribe. Joudunko mä nyt heti niinku taisteleen täällä niinku ihan hirvittävästi, niin... Explosive rounds, okei. Okay.
Very good, very good. Where are you, you motherfuckers? Jaha. Siellä on yksi. Headshot! Vittu soihtu lähti kun lämpäs. Noin, hyvä. Onko siellä vielä? Yksi headshot! Tää on kyllä tää sniper rifle. Tää on kyllä. Pum! Take this, you asshole! Jopas zoomaa hirvittävästi. Jopa joo. Olen lievästi sanottuna paniikissa tässä. Gunpowder! I don't have fucking gunpowder. Mutta onneksi sain roisted scribesejä. Niitä tarvitsen. Ilmeisesti. And now I have sniper rifle ammo. Nyt mä avaan varmaan portin ja kohta sieltä tulee niitä ihan vitusti. What did I fucking tell you? Headshot! Ohi. Boom! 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 Ai jumaliste. Where are you, my friends? Mä en ota sillain, tiiätsä, niinku riskejä. Mä en ole sellainen riskinottaja. En ole aivojen käyttäjä, olen niiden omistaja. Sanoi joku aikamme filosofi. En ole ruoan tekijä, olen ruoan syöjä. Die already, thank you. Oi vittu. Vittu kun te pompitte ja hypitte, panu helvettiin. Are you coming? No sieltä tulee toinen, hyvä. Et kuollu, kuoleko nyt? Myönnän, olen hiukan raukkis, mutta... Minä kuulin murinaa. Missä olet? I hear you crawl over here. But where are you? Gunpowder, crystal skull, rusted scrape, gunpowder. Everything I need, everything I want, everything I need. Everything I want, everything I need. Riu, riu, riu. Ladataas tämä. Oh. What do we have over here? Jumaan kautta meinas jäädä noi kuule saamatta. I need more of you assholes. Stronghold. No tämä on varmasti kiva paikka. Varmasti on kiva paikka tämä. Joo, on. Kiva paikka on tämä. Ei vittu, ja taas lisää näitä. Oh, save station. Meni hyvä. Pipepomppi. Shotgun ammo. Rusted scrap. Roisted scrape, niin kuin sanotaan. No osu siihen. No niin, handgun ammo. Tallennetaan taas nyt vielä, kun kerättiin noi rompeet tosta. Joo, mennään tänne. Täällä on varmaan ihan tosi turvallista. Täällä ei oo yhtään mitään. Ei oo. But where are you? This must be their den. Ai jaa, meinaatko? Oisko tää niitten vaja? Noniin, nyt rupeaa tapahtuu. Hyvä. Tää lähti ensimmäinen. Tää lähtee toinen. Vittu! Vittu! Mistä se putos? Apua! Saatana hullu!
Lataa. Noin, hyvä. Lataa. Lataa vaan, ethan ihan rauhassa. Lataa. Vittu, oi. Moikka, mä menen tänne. Tuutteko te perässä? Vittu, on ihan varmaan siellä takana! Come here, you fucking fuckheads! This is super creepy. Okay. Headshot! Gunpowder, roasted scribe. Okei, okay, pystynkö tekemään mitään? Mullahan on se muuten se toiki. Break action grenade launcher. No niin. Very good, I think. Perhana, kun mä en uskalla mennä pitemmälle. Ai! Sä siihen hyppäsit! Fucking ugly motherfucker! Eli... You're driving me fucking nuts! These nuts! Tule! Saatana! I don't scare you. I am not a fucking scared anymore! No niin, nythän niitä rupes tuleen oikein niinku vittu huolella. Missä niitä on niitä tynnyreitä? Tossa. Vittu! Saatana, no niin. Are you a casual motherfucker? No niin, ja miten sä nyt musta sait kiinni? Come on! Lataa se ase! No niin! Vieläkö tulee? No tulee! Täytyy turvautua tähän. Missä? Pystynkö mä tekee? Pystyn. Noin. Where are you, you fucking son of a bitches? Olen turvaton, kun olen täällä yksin. Satana Heisenberg pisti mut tuhlaan nyt kaikki mun ammukset. Siinä on yksi, siinä on toinen. Käsittämättömän upeaa sniper rifle -työskentelyä. Kodit on tullut pelattua läpi. Vittu, edelleen jossain muristaa. Missä? I need you. Satana Tartsan tuli sieltä. Se Tartsan sai vaan kuulan galloon. Vähän niinku toikin. Noni. Ei vitsi. Die, motherfucker. Die. Mitään kiirettä, lataa ihan rauhassa. No sinänsä ehkä ihan hyvä paikka, mutta... Sitten taas toisaalta. Okei, eli siis mä en nyt niinkun... Niitä mörköjä ei niinku tuu lisää ennen kuin mä liikun tästä, selvä.
Mutta kun tässä on nyt semmoinen pikku juttu, että kun mä en haluaisi liikkua, onhan se ihan okei. Noni. Lataa, joo, hyvä, noin. Ja sieltä noin. Come here, you filthy motherfuckers, you asshole. No fuck. Okei, okay, eli mulla on pipepomppi, equip, noin. Ja nyt mä heitän sen tonne. Hyvä, ota siitä. Sieltähän ei kuollut vittu kukaan. Nyt lähti jokunen. Noi. Hyvä. Perfect crystal skull. It was perfect. Tuotsa hiessä painetaan täällä menee. Tää on ihan hirveetä. Okei. Craft ammo. No hyvä on sitten. Jee, saatiin ihan muutama vaan. Oi kun hieno homma. Mennäkö änkeä siitä? Niin joo, tuleeko tuolta reijistä jotain? Oh fucking shit. Ja niin ne on niille ruokapaloja noille lykaanimulkuille noi, jotka roikkuu. Totta. Siin. Uudestaan. Kyllä. Tää paikka on creepy. Tää on todella creepy. Okei. Pitäisköhän mun laittaa toi nyt sitten snoipan tilalle ja... Ei mulla sitten täällä oikein mitään muuta ihmeellistä oo. Mulla on tohon on 6 kutia. Muistaakseni täällä oli nyt joku biggu boss fight ehkä. Joo, ainakin näyttäis vähän. Tätä on toinen heti tosta kärkeen, niin käänsä tästä. No jaa, meinaatko Ethan, ettei tää on hyvä? Oi vittu! Die you ugly bitch ass motherfucker! Pahoitteluni rankasta kielenkäytöstä äskeisessä osassa, mutta se oli todella pelottavaa. Eihän se ottanut saatana siitä mitään. Ai ohi, no. Ai sä pistit kaverinkin sinne, no kiva. Oh no. Miksi 6 ei riittänyt? Kato, oi, nyt mä sain noita paippipomppeja. Pipepomppi. Ota siitä, älä nyt typpää mihinkään! Perhana. Okei, nyt mä otan pipepompin ja heitän sen tohon. Noin. Ota toi, otat siitä. Ota. Kuole. Die, man! Kun mulla on todella vähän... Eikö se kuoli? It's shit! Nimenomaan, yes! Crystal hammer. Well, that was a big one. Tää voitais nyt kyllä ihan porukalla nimetä, että tää on ahdistavin jakso tähän mennessä.
Ja sitten äkkiä pois. Oho. It's a crystal cave. Onko se... Mahtaa olla Duke olisi mielissään tästä. Sitten mennään vaan äkkiä ajattelematta yhtään mitään. Okei, okay, sieltä handgun ammo, shotgun ammo. Okei, okay, tuolla on joku aarre. Alright, alright, alright. Viimeinen flask. Okei. Okay. Voi että Rosie oli varmaan ihan peloissaan. You're the real deal, Ethan. Well done. Quit hiding, asshole. I'm not letting fuck you out of this. Cool your jets. Just a little bit more and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. Niinkö? So in exchange. In exchange what? First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out. See you. Niin eli nyt tässä vaiheessa laitetaan ne kaikki flaskit, eli siihen alttarille. Ja sit vasta päästään sinne Heisenbergin tehtaalle. Niinhän se olikin. Kyllä vaan. Kyllä vain, kyllä vain. Googly Elmo's plate. Are you Googly Elmo? Are you? Kaikki noi tommoset vähän niinku linnamaiset kohdat tässä pelissä on kyllä ihan huikeita. Mä tykkään tosi paljon. Se linna on ihan mielettömän upea. On toi tehdaskin ihan siisti, kyllä, ja kuumottava. Hyvä Ethan. Super good Ethan, ja siitä mennään ylös. Noniin, nyt päästiin tostakin. Oikein hyvä. Aro. It's my greatest pleasure to see you return alive. No, mutta kiitos, herra Duke. Kiitos. Minä pidän siitä myös. Noi. Mitäs nyt sitten? Giant chalice. What? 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 Must be busy. I think I am quite busy, but maybe we can do some... Pitäisikö meidän nyt tehdä vähän kauppaa, koska mulla on täällä aika paljon kaikkea romua. Näistähän saa hirvittävän kasan rahaa. You will part with this? No, no, I'm more than happy to purchase it. Okei, mä taktikin kyllä haluan päivittää ihan. En mä tätä low speedia tartte. Ai vitsi, vitsi, hei. Delighted to. Ja reload speed, yes. Sitten me jatketaan matkaa. Kiitos tästä, Duke. No näin on, näin on, näin on. Ja tota... Ehkä me nyt laittaa tää nyt kuitenkin ton tilalle. Joo. Sitten voitais laita sitä siihen, no niin. Mitäs tuolla on? Hetkinen. Kyllä vaan. Hetkinen. Suspension bridge, Potterfield. Hei, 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 menes nyt siihen laituriin. Come on! Mitäs, mitäs, mitäs? Perhana kun en... Ai jaa. Oisko? Kestää aina ihan tuhottoman kauan noiden siltojen kanssa. Käsittämätöntä.
Täytyy nyt laskeutua tonne. Voi helvetin perse. Mennä. Moi moi. Tähän täällä on. Apua. Juman kautta, kun on pitkä matka. Oh, it's a puzzle. And there is something. Hyvä. En tiedä, menikö se noin, mutta ei se väliä. Ai niin, mä pääsen tänne tippuun, jes. Large pigeon, eli pulu. Pigeon. Large pigeon ruby. Sitten let's get the fuck out of here. Oliko tää nyt tyhjä? Oh, varmaan. Joo, hyvä. Mä käyn hakemaan vielä sieltä House Beneventolta sen yhden jutun. Mut mä leikkaan sen sillain, että teidän ei tarvi sitä juoksemista katsella. That's a deal. Eikö niin, tolla ovella mä en muuten käynykkään. Mikäs paikka tämä on? Pääsekö tästä mihinkään? Oh shit! Oh man! Okei. What is this place? Damn, damn, damn! Hyvä. Oh no, oh no, no, no. Hyvä. Tulee hirviöitä. Linnanneitosia. Joo, joo, tulee niitä lisää, tiedän. Lisää, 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 lisää. Moikkuli, moi. Mä yritän siistiä tätä kielenkäyttöäni, koska se oli aika rajua tuossa askemmin. Eli aiemmin. Mutta kyllä te mut tiedätte, mä oon... Oh! Where? I think I'm going to put you in fire. Tule tänne. Okei, okay. Nyt sä oot tulessa. Tus tänne. Ei voi olla näin helppo. Ei voi olla näin helppo. Ohohohoi! Golden Lady statue. Nice. Oho. Noni, no nyt mennään. Joo, tää löytyi kaikki. Hyvä. Saatiin toi treasurekin tuolta. On sitten mukavampi jatkaa. Okei. Okay. Mitä? What's going on? Joo, ei päästy Beneventon aarretta hakemaan nyt. Meidän olisi pitänyt hakea hautausmaalta ensin semmonen lätkä, mikä siihen laitetaan, mutta nyt mä keskityn tähän päätarinaan ja katsotaan, jos sitten myöhemmin se haetaan. Se nyt on vaan arvoesine, mistä saisi sitten dukelta vähän leitä, mutta ei se mitään. Noniin, nyt laitetaan tää Giant Chalice tähän. Oho, Ethanilla oli tommonen taskussa. No sehän on ihan normaali setti. What is happening? Okei. Ah, tää keksii joku muu sana. Mei, mei. Oh no. Please don't leave me here.
I am afraid. I am very, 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 very afraid. Kiitos. Don't worry about the kid, Ethan. It'll be fine. It'll be fine. Just get your ass across the bridge. Okei, nyt alkaa. Nyt alkaa Heisenbergin tehdas, mutta se alkaa seuraavassa jaksossa. Oli ahdistavin jakso tähän mennessä. Ihan helposti. Oli todella inhottava kyllä. Mutta yhtä kaikki, kiitos kun katsot. Ja jos et ole vieläkään muistanut kanavaa tilata, niin tilaappa se nyt ja jätä videolle tykkäys. Niin päästään elossa pois Heisenbergin tehtaasta. Kiitos kun katsoit. Moi.